Videooppaat ja videonauhoitukset ovat osoittautuneet hyvin tehokkaiksi ja yhä useampi kaipaa näitä ja haluaa tuottaa näitä ihan itse. Tätä varten voit käyttää esimerkiksi ilmaista Screen Custom-mätikkiä tai sitten muussa tapauksessa voit käyttää Teamsia. Ja Teamshän toimii sillä tavalla, että voit pitää kokouksen, videokokouksen, jossa ainoastaan sinä itse olet läsnä ja voit sen nauhoittaa. Tässä on tosin lähinnä ominaisuus, ja se ominaisuus on, että aina kun nauhoitat jonkun kokouksen, se ilmestyy aina tähän syötteeseen ja et voi sitä poistaa. Eli jos teet vaikka koko ensi viikon tai jopa sitä seuraavan viikon kaikki nauhoitukset, ne ilmestyvät automaattisesti tähän syötteeseen ja niitä ei voi ajastaa. Ratkaisu tähän on luoda oma tiimi. Ja annoin tälle nimeksi Peterin nauhoitukset. Ja tähän tiimiin ei kenelläkään muulla ole oikeuksia. Eli olen täällä ihan itse. Ja jos nyt haluan tehdä videooppaan vaikka ohjelmoinnista, menen tähän omaan tiimiin, valitsen kokous. Ja voin käyttää omaa kameraa, jos haluan. Ja käynnistän kokouksen. Haen PowerPointin. Ja kun se on haettu ja olen valmis aloittamaan, menen tänne. Se on 3 pistettä. Ja käynnistän nauhoituksen. Ja näen tässä, että nauhoitus on käynnissä ja voin aloittaa. Ja tässä voin sitten kertoa, mikä on tulkin ja kääntäjän ero. Ja kun olen tarpeeksi kauan kertonut ohjelmoinnista ja olen valmis, voin pysäyttää nauhoituksen. Ja tärkeää on, että päätän myös kokouksen. Ja tämä johtuu siitä, että jos en päätä kokousta, niin tätä nauhoitusta ei käsitellä. Ja tästä pääsen tähän Avaa Microsoft Streamissa. Eli menen sinne. Ja näen, että video on täällä. Voin esikatsella. Ja totean, että tässä alussa on 6 sekuntia ylimääräistä. Ja haluan leikata ne ihan ensimmäiseksi pois. Menen tähän 3 pisteeseen. Leikkaan videon. Ja otan tästä punaisesta neliöstä kiinni ja vedän sen tuohon kohtaan 6 sekuntia. Ja sillä tavalla saan nämä turhat alueet tuosta pois. Ja käytetään. Tämän jälkeen kestää tovi ennen kuin video on muokattu valmiiksi. Mutta tämän jälkeen menen päivittämään videotietoja. Ja annan uuden nimen tälle videolle. Ja tästä näen, kenellä on oikeus nähdä tämä video. Ja tällä hetkellä itselläni on oikeus, omistan sen, voin siis tehdä tähän muutoksia.
Ja tiimi Peterin nauhoitukset, silläkin on oikeus katsoa. Mutta ne, jotka ovat tässä osallistujia, ne eivät pääse muokkaamaan. Niillä on ainoastaan katseluoikeus. Ja jos nyt haluan antaa tämän videon Vaskiluodon kouluun, valitsen minun ryhmät ja haetaan se Vaskiluodon koulu. Ja se ilmestyy nyt tähän listaan. Ja tämä ei ole vielä lisätty. Tämä ei siis tarkoita sitä, että videolinkki ilmestyy sinne. Tämä vain tarkoittaa sitä, että jos Vaskiluodon koululla on linkki, heillä on oikeus avata tämä video. Voisi tietysti aina sallia, että kaikilla on oikeus katsoa tämä video, mutta silloin se voi myös ilmestyä hakemistoon, missä kaikki vapaana olevat videot ovat nähtävissä. Jos haluan sisään tähän Vaskiluodon kouluun, menen sitten tähän jaa-kohtaan ja kopioin tämän linkin. Menen siis Teamsiin ja Vaskiluodon kouluun ja liitän tämän osoitteen tänne syötteeseen ja voin kirjoittaa jonkun liitetekstin. Ja jos haluat tämän saman videon useampaan ryhmään, useammalle luokalle, sinun pitää Microsoft Streamissa sallia, että se on nähtävissä jokaisessa haluamassasi luokassa ja sen jälkeen liittää tämä sama linkki näihin ryhmiin, mihin sen haluat.